Fullstack-kehitys viittaa ohjelmistokehittämisen käytäntöön, jossa kehittäjä työskentelee sekä asiakaspään että palvelinpään osa-alueilla. Fullstack tarkoittaa käytännössä koko ohjelmiston kehitysprosessia aina käyttöliittymän suunnittelusta ja toteutuksesta tietokantoihin ja palvelinten hallintaan asti. Frontend eli asiakaspää on se osa ohjelmistoa, jonka käyttäjä näkee ja jota hän käyttää suoraan. Frontend sisältää kaiken käyttöliittymän suunnittelusta ja toteutuksesta, kuten HTML, CSS ja JavaScript, koodin kirjoittamisen. Tavoitteena on luoda käyttäjäystävällinen ja visuaalisesti houkutteleva käyttöliittymä. Backend eli palvelinpää on vastuussa ohjelman toiminnallisuudesta ja tietojen käsittelystä taustalla. Se voi sisältää palvelimien hallinnan, tietokantojen suunnittelun ja käytön, ja web-palvelinten käyttämisen. Backend-kehittäjän tehtävänä on varmistaa, että järjestelmä toimii tehokkaasti ja turvallisesti. Fullstack-kehittäjät ovat monipuolisia ja voivat työskennellä projektin eri vaiheissa. Heidän tietonsa ja taitonsa ulottuvat koko ohjelmistokehitysprosessiin, ja tämä monipuolisuus voi olla erityisen hyödyllistä pienissä tiimeissä tai startupeissa, joissa on tarvetta joustavuudelle ja moniosaamiselle. Koska teknologiset tarpeet ja trendit muuttuvat, FullStack-kehittäjien odotetaan olevan valmiita oppimaan uusia teknologioita ja sopeutumaan nopeasti muuttuviin kehitysympäristöihin.